matkustaminen on kansanedustajille ilmaista. Hän saa lentää, käyttää junia, busseja ilmaiseksi. Eli teillä se on 9 € päivässä, nyt kun te olette kurssilla. Joo. Eli laskekaa, miten se on vuodessa. Noin 360 muistaakseni, joo. Eli 9 € päivässä. Jos siellä laittaa vaikka 0 perään, niin se on 30. Joo, siis se kaikki Euroopan asiat tulevat suuren valiokunnan käsittelyyn. Pääasiassa se vastaa niistä päätöksistä. Sen lisäksi täällä on ulkoasiainvaliokunta ja puolustusvaliokunta. Puolustusvaliokunta. Jäsenet ovat E, A, B, C, D, E ja F. Sen lisäksi on M, ja se on tuolla maan alla. Tämä on helppo keskustella keskenään. On siihen aikaan useita kansanedustajia työskennellyt samassa huoneessa. Ei ollut omia työtä. Ja nyt oli sitten näille harvoille naisille löytyy huone. Kansan jäsen on tilannut puolelta. Tämä valmistui vuonna 1978. Eduskuntatalo on noin 90 vuotta vanhaa. Nämä siis valmistuvat 1970. Niitä 200 kansanedustajaa ja meitä työntekijöitä. Ja eduskunta päättää, meidän kansanedustajat päättää. Me olemme semmoisia tukihenkilöitä. Eduskunnassa välillä puhutaan kuitenkin eduskuntatalo, tarkoittaa eduskuntataloa. Eduskunnalla siis kansanedustajia tai tätä rakennusta, niin käytetään sanaa eduskunta. Täytyy vaan aina siitä asiasta ymmärtää, kumpaa tarkoitetaan. Te olette nyt eduskunnassa. Suomen kielihän on vähän vivahteikas. On monia eri tapoja ilmaista asiaa. Suomen kielessähän on esimerkiksi ruotsiin verrattuna, meillä on paljon enemmän sanoja. Mutta ne tulee teille tutuksi, kun tapaatte ihmisiä. Suuri valiokunta, joka päättää EU-asioista. Euroopan asioista. On tässä. Kun menette talosta ulos ja tuonne oikealle, niin sitten seuraava on pikkupaikka.